Moikka moi ja tervetuloa taas kerran Vegaanikokin keittiöön. Olen tässä miettinyt, etten ole viimeiseen kuukauteen valmistanut mitään jälkiruokia, jotka olisi hyviä, ehkä jopa terveellisiä ja kaiken lisäksi ne olisi myös helppo valmistaa. Joten tällä kertaa päätinkin näyttää, miten valmistetaan italialainen jälkiruokaklassikko, eli panna cotta. Perinteisesti panna cottassahan käytetään liivatetta, mutta koska tässä keittiössä valmistetaan pelkästään vegaanista ruokaa, käytän liivatteen sijaan agar-agaria, jota löytyy nykyään ihan jokaisesta suuremmasta ruokakaupasta. Vegaanisia variaatioita tästä herkusta löytyy internetistä ihan pilvin pimein ja uskon, että kaikki niistä on ihan täysin toimivia. Mutta seuraavaksi näytän oman variaation tästä panna cottasta. Ja muista vielä se, että valmistuksessa voit käyttää mitä tahansa hedelmiä tai marjoja, joten makuyhdistelmiä ja makuvaihtoehtoja on ihan mielettömästi. Aloitetaan kuitenkin valmistus siitä, että kaadetaan pieneen kattilaan 250 ml kauramaitoa, 3 ruokalusikallista vaahterasiirappia ja 1 pieni teelusikka agar-agaria. Sitten kihautetaan koko homma koko ajan sekoittaen. Ja kun seos alkaa kiehumaan, sekoitellaan vielä minuutin verran. Seuraavaksi kaadan nesteet pieneen lasiseen kulhoon ja annan jähmettyä seuraavat 30 minuuttia. Jähmettymistä voi muuten nopeuttaa, jos kulhon laittaa kylmään paikkaan. Tällä kertaa päätin käyttää panna cottassa pakastettuja mustikoita ihan vaan sen takia, koska pakastimessa niitä on liikaa viime kesän jäljiltä ja pakastinta pitää saada hieman tyhjemmäksi. Joten kaadan tehosekoittimeen 100 grammaa pakastettuja mustikoita, lisään vettä 50 ml ja sitten pyöräytetään tää koko homma tasaiseksi massaksi. Sepä kävi nopeasti. Sitten kaadan tämän mustikkaseoksen kattilaan. Ja lisään vielä sekaan agar-agaria 1/3 teelusikkaa. Ja jos haluaa mustikasta vähän makeampaa, sekaan voi lisätä vielä 1-2 ruokalusikallista vaahterasiirappia, mutta tosiaankaan ei ole siis pakko. Ja tässä sama juttu, eli kiehumisen alettua sekoitellaan vielä 1 minuutin verran. Sitten kaadan tämän mustikkaisen seoksen siivilän kautta kulhoon. Ja koska tässä valmistuksessa ja videon kuvaamisessa on mennyt jo puoli tuntia, ensimmäinen osa panna cottasta on jo varmasti jähmettynyt, joten seuraavaksi kaadan tämän mustikkaseoksen tämän ensimmäisen osan päälle ja annan sen jähmettyä vielä seuraavat puoli tuntia. Tässä reseptissä aikaa menee eniten tähän odotteluun, mutta sinun katselukokemustasi se ei haittaa yhtään, sillä voin tehdä näin ja panna cotta onkin valmis. Koristelin jälkiruokaa niillä aineksilla, joita kotoa löytyy, eli tuoreilla pensasmustikoilla ja tuoreilla mintunlehdillä. Et toivottavasti tämmönen ulkonäkö miellyttää kaikkia. Ai, että tää on kyllä hyvää ja tosi kevyen makuista. Tämmöistä jälkkäriä kyllä pystyisi syömään vaikka kuinka paljon. Ja tosi jännästi tämä pirteän mustikan maku sekoittuu makeahkoon vaniljan makuun
tämä makuyhdistelmä toimii tosi hyvin. Mutta laita kommenttia siitä, mikä makuyhdistelmä olisi sinun mielestäsi paras. Tämänkertainen lähetys oli kuitenkin tässä. Taas kerran tosi helppo ja yksinkertainen resepti. Kiitän sinua, siis juuri sinua, katsomisesta. Toivottavasti tykkäsit videosta. Paina peukkua ylös ja toivottavasti nähdään seuraavien videoiden parissa. Moikka!